No niin, morjens. Tiesitkö, että torjuntavoitolta löytyy myös tuholaistorjuntaa? Me on Tukesi hyväksymä tuholaistorjunta-alan yritys ja meiltä löytyy monennäköistä tuholaistorjuntaa ihan lutikoista rottia ja oravia asti, että niitä pystytään tuhoamaan. Joo, tässä on ehkä yleisin käytössä oleva torjuntaväline. Tällä pystytään ruiskuttamaan erinäköisiä ötököitä, että turkiskuoriaiset ja kaikki muutkin kuoriaiset, lutikat, muut pystytään käyttämään niin ruiskutusmenettelyä ja tässä on siihen hyvä laite. Sitten tehokkaana sokeritoukkien ja paperitoukkien torjuntaan käytetään tämmöistä geelivalmistetta. Tämä geelivalmiste on tarkoitettu muurahaisten torjuntaan ja tämä on tehokasta muurahaisille. Tämä houkuttelee ne muurahaiset piiloistaan syömään tätä ja ne tykkää syödä tätä ja ne kantaa sitten pessään sitä ja ruokkivat siellä muitakin yhdyskunnan jäseniä ja näin se pikkuhiljaa saadaan koko yhdyskunta puolemaan sieltä, että tämä on muurahaisille ja sokeritoukalle ja paperitoukalle on vastaava aine sitten ja ne on tehokkaita ja nämä ei vaadi varoaikoja, että asukas voi olla kotona paikalla silloin kun tämä käsittely tehdään. Tämä on hyvä ja tehokas aine. Ja sitten varmaan seuraava yleinen torjuntaväline on rotanloukku. Rottia ja hiiriä on aika paljon liikenteessä ja tässä meillä on tämmöinen rotanloukku, mikä sisältää SIM-kortin ja tämä ilmoittaa sitten mulle puhelimeen, kun loukku laukeaa ja tämä on erittäin tehokas väline. Sitten meillä on tässä ihan uutuutena lutikoiden torjuntaan tämmöinen kuivahöyrylaite ja tällä pystytään sängynpohjat, patjat ja muut kohteet käsittelemään. Tämä puhaltaa 180 asteista höyryä ja se tuhoaa lutikat ja lutikoiden munat heti kerralla nopeasti. Tämä on hyvä laite lutikoiden torjuntaan. Ja sitten meillä on tämmöinen sumutin. Ja tällä pystytään sitten muun muassa lutikkatorjunnassa niin käsittelemään huone vielä torjuntakemikaalilla. Tämä tekee semmoisen oikein hienojakoisen sumu, joka menee sitten pieniinkin rakoihin. Että me pystytään tuo lutikkatorjunta tekemään semmoisena kolmivaiheisena, että kuumahöyryllä ensin käsitellään sängyn rungot ja patjat ja sen jälkeen ruiskutetaan seinän vierustat ja lopuksi voidaan tällä sumuttimella sitten koko huoneisto käsitellä, niin saadaan tehokas torjunta muun muassa lutikoille. Tuholaistorjunnassahan me ei riskeerata sitten terveyden kanssa. On käytössä muun muassa tämmöinen moottorimaski, mikä estää kemikaalien tulemisen hengitykseen ja tämä on semmoinen automaattisesti toimiva moottorimaski. Eli ampiaisten torjuntaa meillä löytyy myös varusteet, että jos ampiaiset häiritsee, nehän nyt tässä syksyllä yleensä tulee ja alkaa häiritsemään, niin meiltä löytyy varusteet myös ampiaisten torjuntaan, että ei muuta kuin rohkeasti yhteyttä vaan, jos ampiaiset häiritsee. No niin, jos sulla on jotakin kysymyksiä tuholaistorjuntaan liittyen, niin ota rohkeasti yhteyttä, niin annetaan neuvoja ja katsotaan minkälaisia torjuntoja aletaan tekemään. Ja muista sitten, että me tullaan tunnuksettomalla autolla paikan päälle, eli jokaisella yksityisyys säilyy, ei naapurit huomaa, että tuholaistorjuja on talossa. Ei muuta kuin ota yhteyttä.